so many pieces up back together now. What's your vision? No niin, tultiin miettimästä. Ja kun me mietittiin, saatiin tämmöset Sapphire Inkotit, eli palaista hommaa. Tehdään kohta miekat. Ja sitten me löydettiin tämmönen sieltä luolasta. Se vaan oli siellä luolas yksin. Ja mä otin sitten mukaan. Joo. Mites sä päädyit sinne luolaan? Mä vaan löysin itteni sieltä. Ai, okei. Mä vaan pelotti. Joo. No mut... Ja tehdään Sapphire-työkalut. Joo, tehdään Sapphire-työkalut nytten, niin... Niin sit on tällä hetkellä paihat, mihin me voidaan tehdä. 17 damage! Miekka. Joo, aika lailla. Ei nyt mitään noita aksia muut tarvitse. Ja sit kun nää menee rikki, niin on paha varalle lisäämät. Jep. No mut joka tapauksessa niin... Myös tässä me kaattiin, niin... Meillä on tullut aikaisemmin viesti, että pitäisi tehdä tämmöset Spectre Keyt, eli Spectre avaimet. Ja meillä olikin jo taivikkeet niihin. Ja siinä viesti sanottiin, että pitää puhua sitä niin kauan kunnes tapahtuu jotain. Eli mennään vaikka tänne tämän homman ulkopuolelle, ihan varmuuden vuoksi sitä räjähtää, niin ei näitä koko homma. Olisi tosi kiva. Anka, miksi sä näin palanneet? Koska mä en tiedä, mä en halu koskaan tänne. Joo, jos mitä tehdään... vittua, me vedin ykköseltä on saatanan nato. Ihan hyvä miekka. Mä en näet kyllä ykköseltä, mutta mä vedän kyllä aikaa. Niin joka tapauksessa, mennään vaikka tähän näin. Noniin. Joo, tuolta tulee vielä Black Wood. Tuleepas täältä paljon. Tuleepas noita paljon, noniin. Elikkäs. Tarpeeksi kaukana vaan toisesta. Noniin. Yes. Eli oikeata klikkiä vai? Joo. Noniin, alta. Tässä lähtee. Tulee pikseleitä. Okei, nyt jotain tapahtuu. Tapsa katos. Mäkin katosin. Ankka, katso, näet sä mut? Mä näen ainakin Blazein. Missä me ollaan? Downloading. Some goods guards are feeling betrayed by your decision. What? Download. Mä en näe missään. Mitä vittua? Ah, me menin takas normaaliin buildiin. Mitä? No niin, me kaikki menin. En mä oo vielä mennyt minnekään. Some guards are feeling betrayed by your decision. Mä haluun pois täältä. Tapsulle tuli toisessa, mä näin sen taas. Tässä on tämmöstä... Ankka, tässä on tämmöstä niinku omat Tätä ei kai voi hakkaa. No niin, nyt mä näen tapsulta. Tässä on omat tämmöset boksit, mutta mitä järkeä tässä? Näitä ei voi hajottaa. Ja mitä idea tässä niinku? Eikö me voidaan laittaa tänne jotain? Niin, kyllä me voidaan pitää tätä niinku kotina. Että voidaan niinku laittaa tänne. Pystyy laittaa blokkeja. Pystyy. Kato. Aivan! Eli esim. Chestää, joo. Niin, ja sit voi mennä vaan niin chestille, koska tahansa haluu. Okei. Okay. Vaan täytetään noin niinku chestit. Jep. Tää on tämmönen vaihtohuone. Niin. Ei tarvii rakentaa. Ei, tää on muuten aika hyvä. Ei muuten ollenkaan paljon. Ei, kiitos ideasta taas. Mennään suppeen. Sehän tän ehotti. Mä oisin kyllä halunnut, että ois tullut vaan uusi dimensio, mutta... Tää on uusi dimensio. No joo, mut siis se on... Mä pungeja on noin helvetistä tossa. Mä en halunnut mennä niitä lähelle. Oh god. Älä meikkää. Mä otin noin 5. Noniin. Mut sun kanssa Filip pöti eetpäin. Mä en mennä. Kun sä suki tolleen... Ehkä meidän ei ois pitänyt mennä tonne vielä. Jos ne jumalat on silleen, hei, te ette tullut tänne dimensioon eka. Noin, mulla on nyt puoli stackia chestejä. Täs lähetään. Puoli stackia chestejä? Mulla on vähän puuta. No joo, näköjään. Kai mäkin tein sitä niin paljon chestejä. No tässä vaan niinku spämmätään tänne näin. Vittu mikä sä oot, urka. Ei muualle. Kiitos. Mä sanon mä tolleen. Kyllä, urka saa mennä perseeseen. No. Nyt kaikki urkafanit tuhousut. Jep. Jos sellaisia se on vittu. Mä voisin aloittaa vaan hakkamalla itelle puut. Koska... Sä voit vaan käydä pölliin mun chestistä. Tai sitten niin. Siellä on hyvin monta stackia puuta. Otan kaikki kamat täältä tuota mun noimidimensionista, niin tänne spektidimensionia. Kaikki kamat on saatavilla. Mm-hmm. On aina mitä mulla mennä tekee. No niin. Okei, obsidian. Obsidian. Mä sen heti tippuun. Hienoa. Mut feito on meidän pystyt tuhoon, niin nää on niinku vähän... Ei voi mennä toisen tyypin puolelle vaan. Mut. Ei siinä kai niin isoa väliä ole.
Ei silkkaa jo väliin. No. Löysinkö mä dungeonin? Vai ei kun aijaa, tää on vaan joku tää mun oma kobleseina, minkä mä oon tänne tehnyt. Jaa. Noniin. Ankalla on vaan ne tuolleen tuolla. Mä sentään laitan tälle järjestykseen. Niin mäkin otan järjestykseen niitä. Ei vaan ginstanu. Mä huomaan sen. Mhm. Mä huomaan sen. Sehän on helppo huomata. Okei, tää on vaan tämmönen iso huone. Tää voi tehdä monta kerrostakin, et joo. Mhm. Siinä on paljon tilaa. Joo. Täällä on yö. Niin, sekin on totta. Nyt tulee kysymys, mitä mä tekisin. Sä voit rakentaa sen netherportteille ainakin jollekin. Nyt näin ne alkuun. No joo, no joo. Rannakun painaa koko ajan kontrollia, että voi sprintata. Mm-hmm. No nyt hankin jotain päälle 20 obsidiania, niin saa 2 ender chestiä ja enchantauspöyrän. Kuinka on hyvää kamaa limonite on edes? Se on joo, se on paljon, onko se paljon, ei se paljon paljon timantti? On joo. On se parempi, ainakin se miekka tekee 10 lämää. Okei, okay, kun mulla on ne tuulit. Et. Joo. Ah, joo. On limonite hyvä joo. Joo. Parempaa kuin mut timantti. Mut parempaa miekka sitä tähän hetken saa kylläkään. Niin. Mm. Se mitä mä annoin, niin se on niinku pojaa sitä hetkellä. No täällä on tämmönen platformi täällä. Ulkopuolella täällä. Yes. Tai ihan siellä ylhäällä, niin täältä pääsee. Se on. No niin, nyt mulla on... Netherportaali on... Mulla on ihan just kaikki kamat, mitä mulla on. Joo. Mm. Ispettä Dimensionis. Kaikki no ne. Uunit ja semmoista kaikki on siellä. Kyllä ei ollenkaan paha. Yhä aion kyllä tehdä sen yhteisen talon tuohon, tai sen kojattu hommaa sille, ja mulla pidän kaikki mun kamat täällä. Dimensionissa. Tuota noin. Noin, nyt on obsidianit. Mistä mä löydän? Miten täältä pitäis niinku löytää zoomi? Ei, se on minimap zoomi. Miks tänne voi laittaa tota... Niinku, Ankka, mä oon tuolla Spectres. Joo, mä huomioon. No niin, nyt tää on parempi. Tänne niin, tuolla. Tänne ei voi ottaa sänkymaa. Aivan joo. Eli pitää ottaa jotain blokkeja sit sen ongelman. Kokeillaan. Laitan vaikka 2 pyöväliä siihen tulee. No siihen mä pystyn laittamaan, okei okay, lol. No. Mitä tapahtui? Sain levelin tai jotain, en tiedä. Hei vittu. Ei tiedä yhtään mitään, niin on tosi kiva. No niin. No mut hei, jos pyysä tästä vielä. Opit. Pyysä siitä vielä. Asioita. Ui. No, kovat äänet kuuluu. Mä voisin tässä välissä nyt katsoa sen, että mitä sinne pääsi sinne. You know. Telepointteja pitää tehdä. Nether sulfur ore. Mä katon asian just. Penis täällä kuuluu ääni. Mä menen tuohon Spectreen katsomaan tämän asian. Eihän. Tosiaan, mikähän sen oren nimi oli, mitä täältä nyt voi saada? No, onks Nether sulfur? Onko mä en nyt muista sen nimen? Oisko? Kerrotaan vaan kaikki ore, mitä löytyy. Joo. Mut mä haluan pois täältä S-blokkeet, mua ärsyttää. Pile of Ashes, kätevää. Ancient Teleporter Blueprint. Create an ancient teleporter. We locate player at center. Warning needs 5 and 6 in each direction. Ahaa. Mäkin tosiaan löysin tätä netherosulfuria. Tämä on vähän jännempi homma. Hyi jumaa, penis. Aha. Mitä vittu tässä on? Mikä toi oli? Eikö toi jotain tiikereitä? Mitä? Missä teidän se netherpointer oli? On niin onkin. Siellä ihan ylhäällä. Hyi jumaa. Mitä toi oli? Mikä on M-breakki? Miksi se on slownesi? M-break. Mä en halua mennä lähelle. Kuole. Mitä täällä oikein tuhoasin. On? Mikä mä tuhosin se? Tuhoat aika helposti. Mä kuulen demoni ääniä ja mut slowat. Ne oli... En tiedä onks ne täältä sitten. Kuitenkin siellä katolla nyt. Niin. Se on siinä. Mut niin, missä on se? Ihan ylhäällä. Ihan ylhäällä. Se on siellä muurilla. Ai okei joo, no mä menisin siitä. Ai joo, tuohon se onkin joo, niin mä hyi penis noi päästä, niin pitkäviään. Ehkä pitäis mennä vähän pahemmasta. Hyökkääks toi nyt? Ei. Ei. Se vaan tulee. Toi ääni on vaan pelottava. Oh. Mikä räjähtää? Välillä vaan kuuluu jotain Oi, penis! Mitä sitä noi tulee? Miks sä tulee? Nää netherrakit vaan räjähtelee.
Mä tuun teidänkaan nyt messiin sinne vähäksi aikaa, mitä vittua. Joo, tuu vaan. What the fuck? Sitten sen jälkeen te voitte tulla tänne, niin mennä kaata, mitä tässä tapahtuu tässä teleportteista. Ui saatana! Mennä, what the fuck? Kun mä tapoin Pikmanin, niin siitä tuli joku Big Outron. Miks sä tapaat niitä? Helkät! Koska se vaan, se hyökkäs muu. Helkät. Lol. Jep. Mikä on, mikä sä... Mitä? Mikä toi on helkät? Jos sä katot siihen, niin jotain tapahtuu. Se otti mut niinku kyyti. Oh no. Vaan otti mut kyyti. Et mä en katon niitä. Älä, en kato. Mä tapan sut. Tuhan vaan sivut. Ai penis! Mä en näe mitään. Kauan tää kestää. Tää on pelottava paikka. Ethero on ollut aina pelottava. Joo, nyt tää on pelottava. Ei taas! Joku räjähtää. Tuuks se helkätti mulle? Häh? Ei täällä on näitä fantomeita. Tapaan näin. Niin ne fantomit tota tehdä jotain. Mitä? Ota kuortsia, koska kuortsi on hieno. Ei, aha! Tää se kun räjähtää. Mä kuolin. Ni niin, hautakivi. Varo sinne takana. Takana, niin. takana. Ykkös on vaan. Ykkös on vaan. Niin. VPT luoksi, koska mä en jaksa kävääks. Mä en tykkää tästä. Toh, se räjähtää. Ei, mikä hitto tossa. No niin, se kuoli. Otin vaan. Mulla on blindness. Apua. Okei, noin. No niin, on mullakin. Se räjähtää. Mä en tykkää ollenkaan nyt. I need shoes class, mistä se valita? Älä. Ai saatana. Toivottavasti mä oon turvas tässä, ehkä mä oon. Mitä nää tekee? Ei, vittu toi, toi toi hellspot, niin se vaan niinku heittää mut onnekin. Ei, katot sitä. Ei, mun pyytää sitä toppaa vielä. Se ei mun pyytää voinut toppaa vielä. Mä nyt on sealotti, mä en tiedä mitä se tekee, mutta... Hei tota... Embrake. Ei, täällä on gas. Gas. Ah, tuossa, okei. Okay. Okay. Nether Pig Iron Ore. Nether Gold Ore. Hei! Ei, se on... Kuhunkaan. Häh, blokkit, okei. Okay. Nyt mäkin tapoin vahingossa Pigmanin, voi vittu. Se hyökkäs mun kimppuun, niin mä... Kiitos. Niin se ei, vaan hyökkäs. Täällä ei ehtä, täällä ei ehtä. Ai, saatu. Okei. Okay. GG. Jekö. Skill pointsit, mistä se voi laittaa? L-stä. L-stä, okei. Cobalt oe. Mithril oe. L-stä. Nehän oli niitä... Niitä... Aha, tää vaan yhdessä, tää heiton kuppu, tää heiton... Mitä? Siis tää heiton... Tää heiton netepykit vaan yhdessä. No mitä tuo on? Hauta. Tää netepykit oikeestaan yhdessä. Why so much explode? Explosions, mate. Niin. Mitä tässä on? Nyt ei joku aloi. Niin mä just heittelen noit, kun mä vähän turhun. Mä oon jostain kuuluu Pikmania. Ei hitto, Athletics on mut aika ei. Mhm. Joo. Hei, sitten eteenpäin vaan. Mitkäs teidän noi classit on? Sen mä tiedän, että tuolla... Tapsalla... Mulla on spelunkke. Mulla on assasin. Okei. Okay. Mikäs tää on? Aivan jonaan näet, joo. Ei kiitos. You do not have permission. Tipuin sitten alas. Hyvä, hyvä. Voinko mä saada kommandit? Joo, voitan sä... Se on kiva pystyä teleporttaa. Koska... No niin, että Ramper Ora. Haluisin takas sinne. Väistäpäs, niin mä sanon. Ilman... No niin, hyvä. Nyt sut on opattu. Aha. Mä sanoin, että se tippuu sieltä tosiaan. Joo. Ihan yhtä kau... Ei vittu, nää vieläkin jahtaa, mulla ei oo mitään. Tosta tuli tää Pikotron. Miten mä pääsen takas tonne? Skeletal Cowman! Saat sit mun bodyguardi. Tule. Hei. Anka. Bodyguardi. Joo, mä soke hakenu. Anka. Päästään takas. Anka. Mitä? Skeletal Cowman. Okei. Okay. Se on niinku... Lehmä, joka seisoi sillä oli jo vovi. Mitä se vaan kuoli? Se kästi vaan kuoli. Mitä vittua? Se vaan kuoli. Okei. Sua jäädätään. Jos sua jäädätään. Ei enää. Eikö sä hakee sun haudan vai? Joo. Joo. Let's help him get it. Kyllä. Täällä on liikaa monsui. Niin vittu tässä on näet. Hitto nyt kun ne heittää sut tolleen. Lattes teet, kyllä. Aivan tuolla on noita lehmiä. Niin mä sanoin. Eikö ootko noin lehmiä? On, ne on lehmiä. Ne on Skeletal Cowman.
On lol. Skeeton lehmi. Cast this man in the back with him. Oho, hittonen muuten, oh my... Tässä oikein tapahtuu tähän hetkellä. No vaan rapid virrat tästä. No joo, näköjään. Hei, spyit. Okei, mikä tuo on? Se punainen... Flame Valkyrie! Okei, no, mä oon helppo myös. Onks toi... Niin... Tuolla on Juuso. Mikä tuolla? Täällä on Macbook Petnew. Mitäs täällä on? Täällä on kuolema. Mitä? Mitä tää on? Flash? Okei. Okei. Joo. Selvä. Juu. Ihan. Voisit mennä suoraan täältä tonne... Lampercore. Spektraliin. Hän taas räjähtää, voi... Hyvä. Missä räjähtää? Kenen toi hauta? Se on toi sulfurore, sitä ei voi pikata ilman, että... Jotain räjähtää. Kenen tää on... Nyt te... Aha, juu, tää on vielä toinen hauta, jos sä haut EXP. Niin juu, sä hauks tän haudan. En mä. Okei, okay, joo. Mä en oikein, joo. Jostain syystä. Niin on. Mä otan nää Adam ovet tää kun jäntöistä tän chesteihin. Voiko sitä laittaa läpäätään tota... Missä saatana? Saattaa tota... Paistumaan tänne nää... Onks mulla vaan... Kuolia jossain? Joo. Saa nää pääsenkö takas? Minne joudun? Ei kun pääsin takaisin. No tossa on sitä kuolia, niin. Se on vaan se. Mitä tää on? Nether Peridot Ore. Okei. Okay. Periduttua. Vähän silmitään siistiä. Quartzia. Ei, ei. Ei taas räjähtää! Pelkkää räjähtää koko ajan. Kyllä. Hyi vittu, Flame Walker. Joku Lane Waker. Herättelijä. Lane Waker. Se on niinku Wind Waker. Jep. Tuulen herättelijä. Oi. Zeldan legenda, tuulen herättelijä. Niin, mä haluaisin tietää Zeldan legendat. Joo. No niin. Vissa. Tietää. No jos mä... Vettä, jos... Mutta kun se ei toimittaa. Niin, jos mä kuolen, niin ainakin hautakivi. 2, 1. Et mä kuolen. Lol. Hip hip. Mitäs nyt? Taasko räjähtää? Tää on ihan hyvä. Ah, pitkä. Oh, mitä tää on? Näin. Saffire ore. Tää muuten haluu. Ah, saffire. Lol. Eteen saffire. Jep. Eiks täällä ole enempää? Näin. Yks vaan oli. Ah, no niin tästä pääsee jonne. Mä vaikka mä ihan tänne ihan alas jonnekin. Hei, mä löysin Viterskeleton päälle. No niin, löysitkö? No niin hyvä. Good job, vielä hei. Vielä 2, niin päästään tappele Viterin. Mm. Ei kästi ampuu mua! Ei mulla itä se olisi hattu. Toi. Ei kun se pää. Viterpää. Onko? Oh. Viterskeleton skala. No niin, vielä yksi puuttuu. Et ei meidän välttämättä tarvii farmaa mitään. Ei välttämättä kyllä toimii näkee. Sordi on 38. Oh yeah. Svordi on just... Hyvä homma laittaa. Niin on. Mitä kun olen tulessa ja kaikki on paska? Niin, kaikki on päihittävää. Mitä kun näet rareen sompeja vaan tulee? Taas Armadillo, ei jumme. Lakas nyt. Lip on halo. Joo, nyt riitti kiitti. No, täällä on pikkasen tyyppejä, mutta kuulan kyllä. Täällä on vähän. Lievästi sanottuna ihan vähän vaan. Spawn spider. Aha, miss mun tossa lol. Ai saaks sä niinku spawn eggin? Joo. Joo. Miks mä saan spawn eggin? Koska kysymysmerkki. Nyt lähtee mökkien kanssa. Mä saan koko ajan vaan leveriä. Leveriä, miksi? Mitä tää poison kestää kauan? Mulla menee ruoka niin sairaan nopeeta. No niinku kekseestä ei saa paljon sitä... ...hommaa, joka pitää sen ruoan silleen, että niin. Siitä tarvitsee. Sairaan nopee thieveskelee tonne. Mut, näkymät, okei. Aha! Eikö oo, viiteskeeton pää? Noniin.
Eli tuota vaan. Nyt meillä on niinku ne kaikki. Olemme keränneet kaiken. Kaikki. Skeletonpäät. Voidaan tehdä miten skeleton. Tää voidaan tehdä. Nyt voidaan tehdä miten. Niin. Kyllä. Tää vit. Kuole. Tuolla on Rare Spider jossain. Mitenkohan tää vielä jatkuu? Tässä! Miten iso tää oikein on tää paikka? Oho, Restore lämpää muuten otamme. Paljon sulla oli miekkaskillissä ankka? 50, se on se maksi. Okei, okay, no joo, mulla on melkein. Oliko jollain niin limoniteen soveli, koska me vaan, se vaan on? Mulla ei oo. On mullakin. Joku mulla ei ole siis. Ahaa, no, kato! Tää on Bedrock-tasolla tää loppu, mä en pysty mennä sinne. Tai mitä? Joo. Mitä tää musiikki? Se bussi on spawnerin, kun se on Bedrockki. Lol. Ai saatana, mitä juttu. Tuli, tuli siellä noita homoja. Joo, no joo, ihan oikea sama pointa kyllä. Joo, lol. No niin, se oli siinä sitten. No kai nyt niin sanotusti vedettiin te. Jep. Mä on pakko taas käydä tuolla Spectressä. Mm. Jaanko, mennäänkö takas nyt sinne Overworldiin, voidaan katsoa tää poetalohomma. Mennään vaan. Menkää te sinne portalille. Aha, no hyvä, tapoin steittyy. Älkää menkö sinne jaan vielä, että... Tapsa teepä vaan mulle niin. Joo, mä otan mun kamat sit. Päihän. Plus viis. Mä oon täällä juuri kyllä, että mä voin sitten tuo asiakas. Okei, okay, kun mä oon vielä... Mä en oon vielä siellä tornissa. No niin, mäkin oon tää tornissa vielä. Okei, okay, hyvä. Mä tipuin laavaa, kun mä ajattin TPSin. Kyt. Hän nyt kuoli sen lavaa kumminkaan. Mä vaan venoin tuohon Petrakin. Mä en mennyt tarpeeksi korkealle. Se kutsutaan vaan Spectreksi. Munkin pitää kyllä heittää ne kamat sinne. Spectre Dimension, kai. Okei, okay, mä näen paljon. Mä näen vaan, että blokit hajoaa. Missä se puoli on? Ai tossa, no niin. Mä en näe mitään. Missä se portaa? Täällä on vaan punaista. Joo. Tota, uudesta. No niin. Ei sitten, miten mä... We need to go deeper. Miten mä pääsen pois tästä? Mut. Missä sä niinku oot? Mä oon teleportunut suhun. Okei. Okay. Mä oon niinku tässä netenportaalin vieressä. Jos sä disconnectaat, niin totta kai. Niin. Joo. Ehkä se vois toimia. Ehkä. Yes, tässä lukee tässä teleporttihommassa, että... No niin, nyt sä näet. Joo, hyvä. Creates an ancient teleporter. We'll locate player at the center. Warning needs 5x6 in the each direction. Okei. Okay. Okay. Tää joku hyvä paikka täällä sitten. Niin siis millä? Täällä teleporterilla. Aivan niin. Annatteko muuten viterskelotin vaikka mulle, niin mä voin säästää mitään. Tosa on. Tänne vaan. Onks se täällä Umbeworldissa? Kyllä. Okei. Okay. No mä oon täällä alhaalla, niin voit hakea muut. Mä tuun hakee jo. Joo, niin voidaan samaa sitten katsoa, mitä tässä tapahtuu. Missä täällä alhaalla sä oot? Tässä näiden sienien piirissä. Kuka mitään? Missä sienien piirissä? No niitten fungien. Aja tuolla jo. No niin, mut kun noi aina dispaaminen no niin tulee takassa aina pelipaikkoja. Antakaa... Heitä mä sun. No niin, siinä se. No niin, kattokaa jos nyt vielä sitä tapahtuu. Juu. Missä se on, kun mä ihan Typex-tilaa? Ainakin ehkä. Ehkä. Pitääkö toi nyt sitten sytyttää tulee, että tosta pääsee läpi toi? Kai. I don't know. Kokeilkaa sitä. No mulla ei oo tota. No mä käyn hakeen. Joo. Katso jos se saa lämmä. Katso. En mä voi sytyttää sitä. Mä oon mitä vaan. Kaboom! Ei mitään. Ei kaboom, kaboom, kaboom. Ei mitään. No enää. Persästi. Mä etin netistä tietoa. Joo. Aha, tää pitää Realmstone. Realmstone, no miten me semmonen homo saadaan? Niin. Realmstones drop from different mobs. From nevermind, Realmstones have something. No, onks ne vaan droppeja? Each dimension, Realmstone. No, ne on niinku droppeja. These of mobs that drop Realmstones falls. Dicer, mitä vittua? The Heaven. Jos saadaan joku ihan oot. Mä tuun laittaa tänne vähän bannereet ihan vaan koristeeksi. Okei, meidän pitää tappaa bossin päässä siellä dimensioni. Okei, okay. No mennäks me tappas? Mennään vaan. Niinku vaan näin. Mut meidän pitää vaan... Mistä se löytyy? Joo, ootakas hetki nyt tässä näin, niin mä katson. Vois vaan hajottaa tän paikan. Mut niin. Niin, tässä on kaksi nyt saatte päättää. Koalby ja Magike. Magike kuulostaa hauskemmalta. Magike on hauska. Se okay on varmaan hyvä tyyppi. Kummatkin niistä on Extreme Hillsseissä, että...
Okei. Extreme Heels. Extreme Heels Bio Morph. Päällä vai sisällä vai? Se sukee vaan, että it that spawns in the extreme hills biome of the overworld. Okei, meidän pitää vaan lähteä kai ehtimään. Joo. Ei voida oikein muutakaan. Me tarvitaan ruokaa, sen mä tiedän. Tai I has foods. Joo. I gives you foods, okei? Okay. On mulla tulis ja lihanpalasi. Muutama. Mä oikeastaan, mä annan tälle näin. Siinä on jotain sulla. Ehkä noin riittää. Ankka voi antaa enemmän sitten, koska mulla on vaikka vähän velkaa, mutta... Joo. Juu. Sitä pitäis kerää. Teillä farmit. Farmeja ei ole tosiaan vielä aloitettu. Niin, no se on. Mitään teoriassa. Olette vaan yrittänyt tehdä kaikkea siistiä. Niin, aika lailla. Aika lailla, joo. Että mitä käytännössä. No kun toisissa sarjoissa me just niin kun tehdään kaikki ja sitten mennään siistiin. Tässä me mennään eka siistiin ja sitten tehdään jotain. Joo, lähdetäänkö niin. Me sinne, minne Tapsakin menee? Ja mä nyt voin tehdä nettiä, eikö te mihin spio menee? Joo, mä nyt otan täältä ruokaa ja tortseja sellaista messiä.